No niin, Helsinki Northern Lights franchise jatkuu. Ensimmäisessä jaksossa me siis luotiin uusi joukkue Suomesta NHL. Helsinki Northern Lights tehtiin laajennusdrafti ja aloitettiin NHL-kausi. Rekordi on tällä hetkellä 8-6. Eli ihan ok startti. Tähän jakson alkuun käydään nyt nopeasti läpi, mitä siis viime jaksossa tapahtui. Eli tosiaan 8-6 rekordi. Off-seasonin sainasin Mitch Marnerin ja loput tästä jengistä on laajennusdraftista tai free agencysta hommattu. Ja siis sääntö tässä franchise-tilassa on Helsinki Northern Lightsilla, että puolet pelaavasta NHL-kokoonpanosta pitää olla suomalaisia. Eli se on meidän ainoa sääntö tässä. Ja tosiaan 5 kautta vedetään, tää on eka kausi. Kausi lähti yllättävän ok käyntiin. Täällä oli muutama pelaaja, jotka ei pärjännyt. Esimerkiksi plus-miinuksessa niin mun neloskenttä, Sisikas, Armi ja Kiviranta ei oikein suorittanut. Mutta pidetään sitä silmällä. Ja sit maalivahdeista Gustafsson piti olla meidän selkeä ykköskassari, mutta Annunen on itse asiassa ollut paljon parempi. Annunen vetää 2 pelin jälkeen 98% torjuntaprosentilla. Alright. Mutta mä oon nyt vähän skauttailut tässä ennen kuin mä aloitin tämän jakson. Ja mulla on nyt iso juttuja. Ensinnäkin tässä on tää tämän hetken linari. Pitäisi olla ehkä just valmis taistelee playoff-paikasta, mutta ei kyllä tällä hetkellä paperilla. Pitäisi mennä yhtään pidemmälle. Niin mä menin kattoo, että mitä pelaajia tuolla olisi saatavilla muissa NHL-joukkueissa. Vaihtomarkkinat. Ja täällä oli todella mielenkiintoinen. Minnesotassa. Siellä on tarjolla jännitys tiivistyy. Ketä siellä on tarjolla? Siellä on tarjolla Marco Rossi ja Spurgeon. Toivottavasti nimet meni edes about oikein. Ja tää Rossi on varsinkin mielenkiintoinen. Mehän nähtiin tää vapaa-agenttimarkkinoilla, että tää ei oli RFA, mutta Minnesota ei ole sainannut tätä vielä. Eli Rossi siis ekat yli 10 peliä tällä kaudella ei ole pelannut, koska Minnesota ei ole päässyt Rossinkaan yhteisymmärrykseen. Ja näinhän RFA:jen kanssa käy välillä. Mutta Minnesota halusi nyt luopua siitä, että siellä on selkeästi probleema. Mä ajattelin, mulla on siis 10 miljoonaa tilaa palkkakatossa, että mä lähden hakemaan tätä Rossia. Joo, mulla on Granlund ykkösen keskellä, mutta keskikaistaa mä voisin vahvistaa kyllä todella hyvin tuolla Rossilla. Ja Minnesota haluisi Mogilnin, joka oli siis mun 4. overall draft picki nyt tossa ekana kautena. Niin tää menis, kattokaa vaihtoarvoa, tää menis melkein 1-1 Rossi Mogilnio pelkästään. Siis oikeesti. Mutta koska jos Rossi tulisi jengiin, mulla olisi vähän liikaa pelaajia tuolla top 6 kärkyllä hyökkäyksestä, niin mä ajattelin antaa Perfetin takaisin Minnesotalle, 22-vuotias. Pelaa vähän niinku samaa roolia kuin Lundell, Granlund ja sit toi Rossi. Ei me oikein tehdä Perfetillä mitään, ja tämän vuoden jälkeen sille pitäisi sainaa vielä uusi soppari. Alright, mutta Minnesota ylittäisi liigan ton enimmäispalkan. Ja Minnesotassa siis tosiaan ne haluaa luopua Spurgeonista. 87 overall, aika pieni vaihtoarvo. Tää oli meillä saatavilla siinä laajennusdraftissakin, mutta me otettiin silloin Gustafssoni. 2 vuotta olisi jäljellä 7,5 millin pahvi. Eli aika iso pahvi, mutta ei ole paljon jäljellä. Ja Minnesota olisi valmis luopua tästä. Niin katsellaan nyt vaihtoarvoa ihan näin simppelisti. Mogilni, Perfetti, Rossi, Spurgeon. Niin pikkasen on Minnesotalla vielä enemmän. Ei ne vielä tähän suostuisi. Ja mutta sitten vielä Spence. Musta tuntuu, että tää olisi just se tarvittava palanen, että tää diili menisi läpi. 23-vuotias, 1,5 millin palkkahitti, 83 overall. Spurgeonhan tuli suoraan tän tilalle, sen takia mä myysin tän. Spencellekin pitäisi tehdä soppari ensi vuoden jälkeen. En ole iloinen, että tästä ajasta nyt silleen niinku luopuisi 23-vuotias, se voi vielä parantua, mutta ainakin tälle kaudelle Mogilni, Perfetti, Spence, Rossi ja Spurgeoni näyttää aika hyvältä tradeilta. Mulla on vaihtoarvos itse asiassa ihan vähän nyt ekstraa verrattu Minnesotasta tähän näin, niin annetaan tuolta Minnesotalta vielä joku. En mä nyt tarvii paljon. Jos te heitätte vaikka tämän kauden jonkun 6 rundin pikin, niin tää nyt pitäisi olla aika lähellä ainakin. Katsotaan meneekö läpi. Vaihto hylätty. Okei. Emme ole kovinkaan kiinnostuneita tarjoamistasi kohteesta, vaikka niiden arvo onkin lähes riittävä. Lähes riittävä, mutta ei ole kuitenkaan riittävä. Otetaan toi draftipikki pois, katsotaan meneekö läpi. Noniin, alright, hei. Mitä mieltä olette tradeista? Oliks tää W vai L? Eli Mogilni, meidän viime kauden ykkösrundipikki, Perfetti ja Spence,
Rossi ja Spurgeoni. Mutta meidän pitää saman tien nyt tehdä Rossille soppari. Että se on se iso. Varmaan sen takia Minnesota antoikin ehkä pikkasen halvaa sen, että sille pitää tehdä se soppari. Mutta mun mielestä toi oli aika hyvä diili kuitenkin loppujen lopuksi. Katsotaan nyt täältä. Mä heitän sen Rossin ja Spurgeonin nyt vaan tähän paikalle. Mä katon nää vielä paremmin tosta noin. Mä haluun... Ai niin, täällä on... Vitsi, pääsisin mä heti tekemään sille Rossille soppari. Mä nyt laitan Spurgeonin tänne näin tontille ja sit mä laitan jonkun vaan tohon Rossin tilalle. Spurgeon tai Spen... Tai toi tulee olemaan mielenkiintoista pelata mä Spurgeonin ykkös- vai kakkosparissa sitten. Mut joo, kyllä toi sai mun kärjestänyt paljon paremmin, koska Mitch Marnerilla rehellisesti ja Granlundilla ei nyt oo ihan kauheasti täällä kärjessä niinku tuli tukea. No tehdään vaan päävalmentajan suosittelemat kentät. Musta tuntuu, että noi kentät pitää tehdä aika lailla uudestaan muutenkin ton treidin takia. Mutta joo, aika hyvän skauttauksen kävin tekemässä tuolla, että Minnesotalla oli tommonen niinku halu myydä noita pelaajia. Selkeästi siellä on jonkunlainen uudelleenrakennus nyt käynnissä, kun ne haluaisi noita vähän nuorempia pelaajia. Eli nyt etsitään sopimuksia. Siellä sopimukset. Paljonkaan se Rossi pyytää, se nyt on tässä mielenkiintoinen. Mulla on palkkakatos 8 milliä, eli enempää mä en voi sille antaa tai maksaa, mutta en mä nyt usko, että... Hetkinen, missä se on? Missä se on? Rossi. What? Eiku tähän pääkakaupan. Oi vitsi mä säikähdin, että se on hävinnyt johonkin. Noniin, jes, Rossi. Eli sillä on nyt tarjottu RFA, mutta ei se nyt tietenkään sillä lähde. Hei, ihan superhyvä. 1 vuosi, mulla on nyt se 8 milliä palkkakatos. Rossi haluaisi 1 vuoden katsoa, että miten täällä Northern Lightsissa lähtee. Mitä enemmän mä tarjoan vuosia, sitä enemmän se pyytää. Todella mielenkiintoista. Suostuisiko Rossi semmoseen 2 vuoden diiliin ja 6 milliä kipale? Musta tuntuu, että 1 kauden jälkeen se pyytäisi enemmän kuin tuo 5 milliä, niin sen takia mä nyt haluaisin niinku varautua jo valmiiksi. Et 2 vuotta ja 6,5 milliä per kausi. Tää on aika sama, mitä Mikke saa. Mut Rossilla on vielä kehityttävääkin. Tarjotaan toi, katsotaan meneekö läpi. Palaan asiaan muutaman päivän päästä. Alright. Sitten seuraava kerran, kun se pitää sainaa, se on 25 ja ihan primessa. Silloin sille pitää varmaan maksaa aika paljon. Okei. Mutta sitten simuloidaan seuraavaa ottelua. Tosiaan tässä jaksossa mä tuun käymään tämän runkosarjan läpi, mutta mä haluan nyt eka käydä. Yes! Ja Rossi hyväksyy. Mitä mieltä diilistä? 2 vuotta 6,5 milliä. Mun mielestä aika hyvä. Niin, tää on niinku win-win molemmille. Rossi saa vähän rahaa sinne pankkitilille ja me sitten nähdään, että mitä se kehittyy tässä näin. Mutta otetaan nyt parhaat kentät tähän näin. Katsotaan, mitä coachi haluaa. Et me laitetaan nämä kentät ja nyt näyttää paljon paremmalta ykkös- ja kakkoskenttä. Paljon paremmalta. Eli mihin Rossi Marner? Katsotaan roolit. Niin Rossi haluaa pelaa ykkösessä ja Granlund voi pelaa kakkosessa. Eli tää on ihan selkeä, että Rossi pelaa sit ykkösessä. Meillä vieläkin puuttuu se ykköskentän vasen laita valitettavasti, mutta Jamie Benn oli meidän off-season hankinta vaan vuodeksi tähän näin. Me ei saada siihen valitettavasti ketään parempaa. Kotkaniemi ehdottomasti 3. Ja muutenhan tää näyttää hyvältä. Ja sit pitää muistaa, että puolet jengistä piti kans olla suomalaisia, niin Joel Kiviranta tähän näin. 4. kenttä. Yes. Eli tältä näyttää hyökkäys. Selkeä parannus nyt Rossin kanssa. Ja puolustuksessakin... Peace vai Spurgeon ykköspariin. Tää on todella mielenkiintoinen. Kummankin rooli on top 4 pakki. Spurgeon on vähän hyökkäävämpi. Mä nyt pidän ne näin päin, mitä coachi halus. Ehdottomasti Mikkola kakkospariin. Mikkola Spurgeon saa vielä +1, tosi hyvä. Ja sit Välimäki Jokiharju. Noni, aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Mä pidän nyt Miksi Rasmussen pelaa YV? Mä olin sanomassa, että mä pidän YV samana, mitä toi coachi haluu, mut coachi on näköjään ihan pihalla. Niin... Joo, laitaan Spurgeon tohon YV-viivaan. Se on varmaan meidän paras kiekollinen pakki tohon noin. Mun YV saa -2, mutta me katsottiin tätä viime jaksossakin, että vähän niinku ihan sama miten mä laitan nää hyökkääjät, niin en mä saa sitä -2 oikein niinku paremmaksikaan tosta. Ja Björkstrand tonne noin. Jes, tää on hyvä. Sitten vielä AV nopeasti. Nää mun mielestä tietokone tekee aika hyvin. Joo, täällä on +4 2 AV. Mennään näillä ja lähdetään sitten rakentaa. Mutta nyt, hei, simuloidaan suoraan vähän enemmän pelejä. Katsotaan, miten lähtee tällä uuden linarilla. Ja.
Katsotaan missä ollaan. Kyllä ton Minnesota tradin jälkeen, niin mä vaadin täältä joukkueet pudotuspelipaikkaa. Tää joukko on tarpeeksi hyvä pudotuspeleihin. Mä simuloin tästä marraskuun suoraan. Tässä on nyt aika reilusti pelejä, niin katsotaan miten lähtee. Heti 2 häviöä. Islandersit 3-2 ja Chicagosta 7-4. Rangersit 5-1 häviö. Sitten tuli Winnipegistä voitto. Yksi voitto, 5 häviöä tällä uudella jengillä. Okei, noni, jes, heti poikki. 10-10-2. Me ollaan otettu ihan sikana turpaa nyt tällä uudella jengillä. Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. Okei, mutta me voitettiin Montreal 7-1. Mutta jos me hävitään tää Kings-peli, niin sitten mä tein kyllä jotain muutoksia. Että oliks toi vaan niinku... yksi peli. No voitettiin Kingsikin, okei. Ei huono. Vielä on Edmonton. Okei, simuloidaan vielä nämä pelit, mitä mun piti alun perin. Tuolla on itse asiassa Minnesota-peli tulossa. Se on kyllä mielenkiintoinen. Meidän pitää katsoa toi Minnesota-peli tosta noin. Nyt tuli voittoa sitten 4. Onneksi mä en reagoinut heti. Kun mä halusin, koska vaikka ekat YKK, 7 peliä, voitin vain 1 Rossi ja Spurgeonin kanssa. Täällä ollaan nyt sit 4 ottelun voittoputkessa. 5 ottelun voittoputkessa, todella hyvä. Ja sitten seuraavaksi on vastas Minnesota. No niin, katsotaan playoff-kuvaa tällä hetkellä. Tuolta oikealta alakulmasta näkyy, etsitään meidän divari. Me ollaan 3. meidän divisioonassa, eli me ollaan pudotuspelipaikalla. Todella tiukkaa on, eihän tässä vaiheessa kautta vielä oikein isoja eroja täällä, mutta hyvät näyttää. Minnesota Wild. Just vaihettiin meidän otettiin isoja palasia Minnesotasta. Ja siellä on nyt meidän 2 äijää. Siellä on Spence ja Perfetti meidän alkuperäisestä rosterista. Simuloidaan sekaan erä. Ja 3-0. Marner, Björkstad ja Granlund. Hyvät näyttää toinen erä. 3-1. Brodin tekee vielä 3. erä. Ja sieltä 4-2. Ja voittoputki jatkuu. Se on jo 6 peliä. Huonolla valmentajalla ei voi voittaa tässä pelissä. Valmentaja vaihtoo. Joo, te puhuitte tästä viime livessä kanssa, viime videon kommenteissa. Ehkä mä nyt ite mietin sitä niin, että se on kuitenkin B-coachi ja en mä nyt halua antaa coachille monoa niinku tässä vaiheessa kautta kuitenkaan. Missä se valmentaja nyt on? Mut se... Mä en anna sille coachille monoa ennen kuin tää jengi näyttää, että... Ennen kuin tää jengi niinku oikeasti sukeltaa. En mä koe, että siinä on mitään järkeä. Ja hei, Matt Hughes kirjoitetaan, mutta sanotaan Matt Hughes. Niin tää on aika leija coachi. Mennään sillä nyt tähän asti. Mut coachi on eka juttu, mitä mä teen, minkä mä vaihan sit, kun homma ei toimi. Torontokin vasta seuraavana. Mennään tää Toronto nyt, hei mun oma lempijengi. Pakkohan tää nyt on mennä hitaalla simulaatiolla. Seuraavana yönä Toronto vastaan Florida Game 5 IRL. Tulee olemaan ihan sairas matsi. Mut katsotaan, 1-1 Camp ja Granlund tekee. Granlund tekee kyllä hyviä tehoja. Ja Marco Rossi sieltä, niin uusi ykköskentäsentteri, upea nähdä. Mennään vähän hitaammin tää viimeinen erä. Ekman Larssa. Olisi kyllä kiva käydä kattoo täällä joku peli. Annunen on muuten häkis. Onko Annunen hakenut se ykkösveskarin tonti ja Kuure tekee sieltä 3-2. Vielä 8 minuuttia kellossa. Ja sieltä Tavares 4-2. No, meidän voittoputki katkes, mutta ei huono. Häviöt nyt tulee kaikille. Simuloidaan vielä ihan vähän, koska tossa tuli voitto ja mennään sitten vähän tarkemmin katsomaan noita tilastoja. Mä haluan vähän enemmän vielä vaan simuloida. Me ollaan nyt joulukuussa, niin jos me mennään tähän tammikuun alkuun, eli jos me mennään tammikuuhun 2025, niin sitten nähdään vähän enemmän. Tossa just kykyjätsiä sanoi kanssa, että siellä on scoutingia vähän valmiin. Mennään katsoa, miltä toi ensi vuoden drafti kanssa näyttää. Mulla pitäisi olla mun mielestä se draft-pikki vielä. Mä en nyt itse asiassa ihan muista, oliko mä vaihtanut sen. Nyt mennään vähän niinku häviöstä voittoon tällä hetkellä. Pitäisi vähän saada semmoista tasaisuutta luotua, jos me halutaan niinku selkeästi sinne playoffeihin. Mutta tossa nopeasti vilahti, että me oltiin silti meidän divarin 3. Pari häviöä taas sieltä. Kyllä siitä playoff-paikasta joutuu vaan taistelemaan. Nyt ollaan vuodessa 2025. Käydään kattoo sarjataulukko, pistepörssi. Aloitetaan vähän sarjataulukosta, että miltä tää näyttää. Metropolitan divisioona. Me ollaan 3. Eli me ollaan silti playoff-paikalla. 41 pistet 38 peliä. 19 voittoa. Ja jos jatkoaikahäviöt lasketaan mukaan, niin 19 häviöä. Eli ehkä vähän niinku semmoista, mitä me odotettiinkin tälle ekalle kaudelle. Me ollaan just tässä playoff-kuvassa, mutta ei niinku millään tavalla dominoida. Minkäköhän ihmeen takia Columbus Blue Jackets on voittanut 25 peliä 38. Ei ole kauhean realistinen
realistinen NHL 25 tää Tampa liigan kärjessä. Ja jos katsoo koko NHL, niin me ollaan 13. Eli ihan ok. Ihan ok. Mä katsotaan nopeasti. Ylivoimaprosentti on 15. Se on muuten todella heikko. Katsotaas. Joo, YV on ihan liiga häntää, eli se pitää muuttaa. Mitäs AV? No AV:lla kai kyllä. No AV 84. No joo, eli YVtä kokeillaan muuttaa vähän, mutta toi AV nyt on ihan ok vielä noinkin. Sitten katsotaan pistepörssi. Jengi osalta Marner suorittaa. Granlund kakkoskentässä 37 pistettä. Mikki on ollut kyllä kova. Jamie Benn, hei. 1 vuoden hankinta tähän jengiin. 33 pistettä plus 12. Tosi iso. Marco Rossi 27 pistettä ollut loistava ykkösen keskellä. Nyt katseet kääntyy ehkä kakkoskenttään. Lundell -1, Granlund +2. Ei nyt mitään ideaalia. Björkstrand -3. Et kakkonen ottaa jopa miinusta. Rasmus Sandin 2 +/-21. Ketkäs täältä ei suorita? Vieläkin neloskenttä itse asiassa, jos mennään katsomaan mun huonoimpia +/-miinuksiin, niin Välimäki Jokiharju. Herra jestas, -13. Mut se on se sääntö tässä franchisessa. Mulla on pakko olla puolet jengistä suomalaisia. Mut 3 mun +/-miinuksen häntää on suomalaisia. Tää nyt on vähän ikävä tilanne. Kakkokin painaa -6, vaikka se onkin tehnyt ihan ok tehoja. Sitten mennään mielenkiintoisiin. Mitäs maalivahdit? Okei, Gustafsson on parantanut ja Annunen on huonontanut. Se on selkeä. Millä perusteella valitsit divarin? Se mikä, jos suomalainen joukkue olisi NHL:ssä, niin mikä olisi realistisen divari? Ja se olisi ehdottomasti Metropolitan. Sinne on lyhyimmät matkustukset. Noniin, hei, Granlund noussut 88. Come on, Mikke, tätä mä haluan nähdä. Jotain muutoksia tänne jämäkenttiin nyt. Niin kuin näitte, täällä oli jonkun verran miinusta jopa noilla pelaajilla. Ei mulla on vaan oikein mitään muutettavaa, tiiäksä. Mulla on mun kolmoskentän roolia, että on kolmoskentässä ja neloskentän roolia, että on nelosessa. Niin en mä nyt oikein... Okei, no mulla on kyllä tuolla farmissa suomalaisia. Mulla on tähän visio nyt. Ehkä... Ei saakeli. Pitäisikö mun tehdä näin? Mikkolan roolikin on top 6 pakki, se voi pelata tuolla. Mä splittaan Välimäen ja Jokiharju, mä laitan Välimäen kakkospariin, koska tosta parista ei ole tullut nimittäin yhtään mitään, niin jotain pitää nyt muuttaa. Ja sitten tosiaan toinen juttu, mitä meidän piti ehdottomasti muuttaa, on ylivoima, koska täällä ei ole niinku homma toiminut niinku alkuunkaan. Ehkä mä Rossi ja Granlundin laitan eri YVlle sit loppujen lopuksi, ne saa ehkä enemmän tulosta, jos niillä on semmonen oma YV, mitä ne voisit pyörittää. Katsotaan kuka laitetaan. Itse asiassa toi oli tosi hyvin tehnyt tehoja toi Ben. Mitä jos mä laitan vaan? Ykköskenttä on ollut tehokas. Mitä jos mä laitan ykköskentän hyökkäät pyörittää tätä näin? Rossi pelaa tuolla kulmassa. Marner voi olla vetäjän paikalla. Spurgeon pyörittää. Ja sit maali eteen joku. Maali ees voi pelaa ihan joku nelosenkin äijä, tiiäksä? Jos se on, tiiäksä joku Kotkaniemi tohon keskelle. Vähän ehkä outo haku YVlle, mut. Katsotaan jos se lähtis. Nyt se meni väärälle tontille. Eli... ehdottomasti Björk Spurgeon tähän. Juuri näin. Ja sit kokeillaan tämmöstä YVtä, jos tää olisi vähän parempi. Ja sit kakkos-YV mä teen ihan saman, että mä laitan vaan niin kuin miken tähän, mä laitan mun kakkoskentä pyörittää tätä. Että tässä on tämmönen selkeä, että mun ykköskenttä on aika sama. Mihin toi meni? Mitä ihmettä? Niin, ykkös-YV pyörittää ykköskenttä ja kakkos-YVtä pyörittää kakkoskenttä. Toi YV oli pakko saada kuntoon, se oli 14% ja 40% YVllä, niin ei tuu kyllä yhtään mitään. Raapo 2 voisi itse asiassa pelaa YV, tossa keskellä tästä näin, noin. Ja sitten Björkstrand tänne laukojan paikalle. Saadaan raitin kuti tonne vasemmalle, just näin. Ja sit viivaa. Mä luulen, että Sandin oli pelannut tosi hyvin. Se voisi ottaa paikan tosta kakkos-YVstä, kiekollinen puolustaja. Noniin, toivottavasti nää YVt sit skulaa paremmin. Mä en saa noit miinuskemioita vaan ylemmäs. Mulle ei oo tarpeeksi hyviä YV-pelaajia. Ja vielä viimeinen muutos, kun ennen kuin lähdetään jatkaa organisaatiosta. Kumman te haluatte, että nousee? Jompikumpi nyt saa paikan. Valtteri Puustinen vai Aatu Räty? Mä tarviin kyllä sinne vasempaan laitaan. Mä otan sen Kivirannan pois, niin Valtteri Puustinen itse asiassa nousee nyt tosta noin NHL-organisaatioon. Ja lähdetään kattoo, saisko Puustinen, saisko se jotain tehoja aika. Eli otetaan tosta vaan AHL-päävalmentajan suosittelemat. Täällä on itse asiassa hyvä meininki. Sitten NHL:stä tosta vaan Kiviranta pois.
Aika 50-50 boostista rätyy te olisitte halunnut. Mutta katsotaan miten boostinen pelaa. Jos boostinen ei suorita, niin sit räty on sit se seuraava, jota me lähdetään kuitenkin testaamaan. Mutta nyt boostinen tohon noin kiviharjuun. Yes. Pysyy oikea määrä suomalaisiakin joukkueessa. Lasketaan nyt vielä. Armia boostinen 2, Kakko 3, Granlund Lundell 4, 5. Sitten puolustuksessa Välimäki, Mikkola, Jokiharju. Onks mulla oikea määrä suomalaisia? Hetkinen, Annunen 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 3 puolustajaa. Joo, just 10. 10/20, täydellistä. Pitää huolta, että me pitäis keksiä joku sääntö, että jos mä rikon tota joskus vahingossa, että mikä siinä olisi. Voitte kommenteissa heittää jotain ideoita. Että jos mä vahingossa pelaan jotain pelejä ilman, että on suomalaislimitti täydet, mikä on rangaistus. Okei, no mut hei, lähdetään taas. Mä nyt simuloin kuukausi kerrallaan. Me ollaan niin tässä playoff-rajalla, että mä en voi mitään liian pitkiä simulaatioita ottaa, koska mun pitää reagoida sit, jos homma ei toimi. San Joseelle häviö, Dallasille häviö. Jos me hävitään Columbukselle, se on siinä. Ei, voitettiin Columbus, meidän divisioonan kärjestä, sit Minnesotalle. 1 ja 4. Nyt mennään todella ohuella jäällä. Vielä Boston Anaheim peli. Jos me nyt hävitään nää, niin sit mä vaihan coachi. Boston peli. Mitä tapahtuu? Häviö. Ja noin. Hävittiin molemmat jatkoajalla. Se on siinä. Kyllä nyt täytyy sanoa, että te taisitte olla oikeassa sen coachin kanssa. Ehdottomasti tarvitaan se A-coach. Nyt ei niinku jotenkin... Ei nyt jotenkin lähettää homma. Eli valmentajahenkilökunta. Matt Hughes. Meillä oli hetki hauskaa, mutta ei mun tarvi puhua sun kanssa. Tämän valmentajan erottamisen hinta on... No ei toi on yhtään mitään meidän lompakolla. Yes. Sitten tarvitaan päävalmentaja. Mä laitan vaikka apucoachin väliaikaiseksi NHL-päävalmentajaksi. Noin. Ja sitten meidän pitää käydä scouttaa se coachi sieltä. Mistäs mä nyt löydän ne coachit? Etsi kauppaa. Palkkaa henkilökuntaa. Täältä löytyy tosi nopeasti. Mä oon vähän oppinut tätä franchisea. Täällä ei kyllä ole parempaa coachia. Oh no. Oh my god. Miksi mä en kattonut tätä ensin? Täällä ei ole parempaa coachia saatavilla. Damn. Nyt meni vihkoon. Nyt meni tosi vihkoon. No mut okei. Hoven sopimusjärjestelmä on ihan ok. Pääset 9 vuodeksi mun apulaisvalmentajaksi. Ei herranjestas. Mä tarjoan vähän lisää, että se suostuu. Tää oli virhe. Mun olisi pitänyt katsoa, onko tuo parempia coacheja saatavilla. Kävi ihan täys katastrofi. Piat toi väliaikainen Venäjä, kun muu antaa kenkää. Totta, niin joo, totta. Muut voi antaa kenkää. Se on hyvä pointti. Okei, joo. Tehdään niin. Mä pidän sen väliaikaisen coachin. Joo, juuri näin. Mä teen just noin. Mä pidän väliaikaisen coachin ja sit jos joku antaa monoa, niin sit mä lähden palkkaa siitä. Joo, se on kyllä paljon fiksumpi tähän näin. Mä en tiedä, oliks tää nyt liian äkänen niinku monotus? Me ollaan just playoff-paikan ulkopuolella, uusi joukkue NHL, sit vaadiks mä nyt pikkasen ehkä liikaa. Mut hei, tää on GM Tammenpää, tätä se on. Jos ei suorita, niin sit lennät pihalle. Ihan sama, oot se coachi vai Mitch Marner vai tiedätkö kuka sä oot. Täällä on samat säännöt pätee kaikille. Missä se perkelee henkilökunta nyt? Valmentajahenkilökunta, näin. Mä laitan vaan jonkun siihen apucoachiksi. No täällähän on apulaisvalmentaja. No ehkä me pärjätään näillä coacheilla. Mä käyn nopeasti kattoo, miten noi kemiat muuttuu, kun ne muuttuu aina coachin vaihon jälkeen. Eikä tänne tullut mitään miinuksia tai mitään. Hei! Uuden coachilla ykköskenttä +2. Tämähän on parempi tää coachi. Okei. Puolustajat aika sama. Perhana. Tää coachihan vaan antoi enemmän kemiaa näille äijille. No niin. Lähdetään vielä simuloimaan. Mut meidän on pakko ruveta voittaa pelejä. Ei tää riitä tää meidän voittoprosentti tällä hetkellä. Toronto ja häviö. Miten Torontolle voi hävitä? Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Ensi vuoden varaustilaisuus käydään katsoa, ketä täällä on. Niin, no täällä on, nyt on niinku tää sama drafti, mikä on tulossa. Täällä on Scheiferi, täällä on Michael Misa, jonka mä draftasin meidän Montreal franchise, Spencer McQueenia, William Eklundia. Ihan mielenkiintoinen drafti. Mä käyn nopeasti nyt tsekkaa, koska mä en nyt rehellisesti muista, että oliks mulla hävittiin Detroitille. Mä en rehellisesti muista, oliks mulla tämän vuoden
mun ykkösvuoden varausta. Mä ehkä saatoin jossain treidissä käydä heittää sen, mutta katsotaan. Eikö on mulla? Hei, mulla on tän vuoden Eli se ei silleen haittaa. Se ei oikeasti haittaa, jos me ei päästä playoffeihin, koska mulla on tän vuoden ykkönen. Mähän on tosi hyvin nyt pitänyt tän rungon täällä kasassa, tai nää kaikki pikit ja kaikki. Mä niinku rauhassa, musta tuntuu, että meillä on täydellinen tilanne. Meillä on tällä hetkellä ihan kilpailukykyinen joukkue, mutta ei kuitenkaan joukkue, joka välttämättä voi voittaa Stanley Cupia. Mutta me rakennetaan ehkä enemmän tätä sankaritarinaa sit 2-3 kaudelle ja sitten ihan viimeistään 4- ja 5 kaudelle, jotka on sitten viimeisiä. Otetaan tästä näin. Vielä toi Nashville-peli. Käydään kattoo uudestaan tilastoja, onks mihin suuntaan mennyt nää Islanders vastaseura 4-0 Nyt tulee kyllä ihan liikaa häviöitä. Miten tähän nyt voi reagoida? 21, 5 ja 5. Simulointi 6. Okei, 2 voittoa tuli putkeen. Vedetään vielä pari peliä. Trade deadlinekin on tulossa. Ai. Ottava, hei. Okei. Mä olin tekemässä muutoksia, mutta sit me voitettiin taas 4 peliä putkeen. Tää jengi on aika jännä. Hei, meidän kauden... Mennään toi peli vielä. Meidän divisioonan ykkösvastustaja Columbus Blue Jackets. Käydään nyt kattoo, niinku, että ketä tuolla Columbuksessa voi edes pelaa. Miten Columbus on sarjakärjessä? Tai meidän divisioonan kärjessä? Eihän toi nyt oikeasti niinku pitäisi olla mahdollista. Columbus, täällä on... Okei, ne on saanut Ehlersin vapaat markkinoilta. Kent Johnston, Marchenko. No aika syvä jengi kyllä kieltämättä, mutta ehkä semmoiset ihan starat puuttuu. Mitäs puolustus? No siis onhan tää hyvä jengi, mutta en mä tiedä onko toi Fleury mennyt vielä one more year sinne. En mä tiedä onko tää niin hyvä, että tää kuitenkaan niinku olisi ykkösenä meidän divisioonissa. Mielenkiintoista, mutta käydään kattoo. Kotipeli Columbusta vastaan. Miltä täällä kentällä näyttää? Mä halusin kanssa käydä kattoo vähän tuolla meidän areenassa, että mikä siellä on tunnelma. Onks halli myyty loppuun vai ei? Ensimmäinen erä. Ja sieltä Kotkaniemi painaa saman tien. Nää on tärkeä voittaa nää divisioona-pelit. Toinen erä. 2-2. Tiukkaa on. Kamo äijät. Olisi iso voittaa nyt meidän Divari 1. Kamo, otetaanko vähän? Ja Jamie Benn ylivoimalla. Pystytäänkö pitää tää johto? 6 minuuttia kellossa. 5. Hyppää vikalle minuutille katsomaan. 3, 2, 1. Viimeinen minuutti. Joo. Käydään katsomassa. Tekoäly vastaan tekoäly. Miltä siellä kentällä näyttää? Vaihan vielä tästä Tän kuvakulman autenttinen lähetys ylivoimasti paras katsoa botti vastaan bottipeliä. Ja hei, muuten. Moni on kysynyt, miten sä pääset katsoa peliä, niin kun katsotte tuossa simulaatiossa matsia, niin silloin painatte starttia, ja sit kun ootte tässä valikossa, niin painatte tekoäly vastaan tekoäly tosta kolmiosta. Et niin pääsette katsoa peliä. Noniin, kamoajat. Maalinjohto, Divari liiduu vastaan, viimeinen minuutti. Nää on semmosia pelejä, mitkä niinku pitää vaan hoitaa meidän playoff-paikan takia. Täällä on muuten... Se kuvakulma nyt ei tallentunutkaan. Mitä mieltä muuten ootte noista paidoista? Nää saa kyllä ihan hyvin teet ekas jaksossa plussaa. Me ei ole nähty edes meidän vieraspaitoja vielä in-gameissa. Mä kyllä tykkään tästä brändistä. Tämmönen tumma. Northern Lights, revontulet. On tämmönen hyvä brändi. Mä oon tosi tyytyväinen tämän kanssa. Hieno Seivi Gustafsson. Come on. Minnesota on haastanut meidät oikeuteen tästä logokeissista, mutta se on käynnissä tällä hetkellä vielä. Mä henkilökohtaisesti luulen, että me logoa on ihan liikaa kopioitu. Warner. 40 sekuntia. Rossi vedetään levyksi. Severson tulee alueelle. Hieno Sandin. Hyvä puolustus. Et sä vois Sandin kesken. Hei Marne, nyt pitää voita siniviiva. Hieno. Pääs alueelta yhden. Columbuksella. Siellä on meidän väliaikainen NHL-coach. Columbuksella tyhjä maali. Jätetään iso hetki. Tärkeä aloitus. Mikael Granlund. Kyllä äijä hoitaa nää. Granlundin IRLS on mikään paras aloituksissa. Se näkyy tässä näin. Chinakov. Onko Jenner siellä laidassa? Jenner keskelle. Monahan ei voi mennä. Hieno Gustafsson.
Pysy. Nolla pysy. Hyökkäyspalautus. Ja Mikael Granlund jatkaa. Granlund, sä hävisit sen viime aloituksen. Nyt pitäis hoitaa. Ei oo totta. Farabo. Hieno blokki. Jenner. Ja se on siinä. Björkstrand hyökkäysalueelle. Lundell. Vetää ohi Lundell. Hetkinen, Farabo. Ei voi riittää enää. 5 sekuntia. Siniviiva tiivis. Sekunti. Come on, Gustafsson. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! 5 ottelun voittoputki Helsinki Northern Lightsilla. Jäätävän iso äijä. Jäätävän iso. Todella iso. Oi! Onko limbo? Kyllä Helsinki syttyy. Jäätävän iso äijä. Kamo. Mä en nyt pääse skippaamaan näitä highlightteja. Ei on vähän hidas. Noniin hei. 5 ottelun voittoputkessa. Aika hyvään paikkaan. Mä olin just tekemässä niinku kenttämuutoksia ja näin, mutta ehkä pelaajat vähän aisti sen, koska saman tien sit rupes tulee voittoi. Mitäs chatti? Joo vai ei? Päästäänkö me playoffeihin? Kausi on vähän yli puolivälissä. Meillä on 26, 5 ja 5. Meillä on enemmän häviöitä kuin voittoja. Devils tällä hetkellä viimeisellä villikorttipaikalla. Me ollaan 2 pistettä Devilsistä ja meillä on 2 peliä enemmän. Eli vaikka me voitettiin 5 peliä putkeen, me ollaan silti niinku playoff-kuvasta vähän ulkopuolella tällä hetkellä. Mutta suhde on ylöspäin tällä hetkellä. Se on hyvä, mutta pitää parantaa. Dallas Stars dominoi NHL:ää. Top 3 Dallas, Tampa. Siis kaikki muuthan on ihan selkeitä, mutta miksi täällä on Columbus ja Islanders? Täällä on jotkut tiimit niinku yllättänyt aivan täysin koko NHL. Me ollaan just puolesvälissä. NRiä. Mennään sitten katsoa yksilötilastot. Miten toi on toiminut, että meillä on Välimäki kolmosessa? Miten Puustinen on pelannut? Pari tosi isoa. Granlund on -7. Mikä siinä kakkoskentässä on? Jamie Benn +11, Marner +15. Marner kyllä on ollut tää jengin stara. Granlundkin on tehnyt tehoja. Rossi on ollut tosi iso hankinta. Oikeesti yli piste per peli +8. Ilman Rossia me oltais jo ulkona playoff-kuvasta. Björks, hei, okei. Kattokaa nyt kakkoskenttää. Granlund -7, Björkstedt -15, Lundell -12. Jotain tapahtui nyt kakkoskentälle. Kotkaniemi -7. Neloskenttä on parantanut, hei. Neloskenttä on parantanut. Armia pysynyt -4, Sisikas -2. Ne ei ole ainakaan ottanut lisää miinusta. Ja Puustinen +2, 4 pistettä. Tuo hyvää energiaa tuonut neloskenttää. Todella loistavaa. Mitäs puolustajat? Siis Välimäki. -19. -19. Siis täällä on muutama pelaaja, jotka nyt niinku, vähän niinku kusee tätä hommaa mulle. Gustafsson on hyvä. Annunen ei oikein kakkosveskarin liikaa. Okei, kakkonen päästään liikaa omiin ja Välimäki on ihan jätetty omissa. Miten mä korjaan tämän tilanteen? Kun mulla on niin selkeät roolit tässä jengissä, mä en nyt haluis mun toimivaa ykköstäkään muuttaa. Kun se nyt on ainoa kenttä, joka nyt voittaa näitä pelejä mulle tällä hetkellä. Okei, mitä jos mä laitan Björkstrandin vasemmalle, okei. Sitten mä laitan Lundellin keskelle. Mä vähän muutan nyt vaan pelipaikkoja. Okei? Katsotaan toimiiks tää. Lundell keskelle, Granlund osaa myös pelaa oikeat laitaa ja Björkstrand tonne laukeen paikalle vasemmalle. Lähdetään kokeilemaan tätä. Mä voisin kans laittaa Björkstrandin ja Benin toisinpäin. Se on ehkä se seuraava juttu, mitä mä sit lähden tekemään. Mutta tehdään vaan nämä muutokset nyt tällä hetkellä. Ja katsotaan, jos pelkkä pelipaikkojen shuflaus vois toimia. Mutta tää puolustus on paha. Välimäki on pakko pelaa 3. paria. Se vaan niin kuin... Mä luulen, että mä teen niin, että oikeesti... Joo, en mä näitä pareja kyllä varmaan lähde nyt enempää. Spurgeon Sundin sais kyllä +1 ykkösparis. Mä teen itse asiassa tämmösen muutoksen. Mä otan Mikkolan Pishin kanssa. Ja mä nyt toivon, että Välimäki ja Jokiharju ottaa vähän vähemmän ällää. Rauhoituekin. Eka kausia vaikka kusis draftpikki. Se on totta. Eihän tässä ole mitään stressiä, mutta kyllähän te haluatte, että jengi pääsee ekan kauden playoffeihin. Olisi todella upeeta.
Katsotaan nyt nopeasti vielä tässä vaiheessa. Mä tiedän, että toi viimeinen vaihtopäivä tulee kohta. Mä käyn kattoo noi vaihtomarkkinat. Onko siellä varsinkin niinku suomalaisia puolustajia? Koska toi Välimäki-Jokiharju on semmonen pari, että mä voisin kyllä... Jos täällä olisi tiiäksä joku Ristolaisen tyyppinen, että mä voisin hakea vähän ehkä muutosta sinne. Tai muutenkin, onko täällä jotain kiinnostavia pelaajia? Ei oikein kyllä näytä olevan. Ehkä mä voisin kyllä ottaa sen viimeiseen varauspäiväänkin. Kasperi Kapanen on saatavilla. Ehkä vois olla sinne neloskenttää. Jännä, että Columbus myy noin paljon pelaajia, vaikka ne voittaa. Mut Puustinen on kyllä pelannut hyvin, niin ehkä mä nyt lähde sotkea sitä. Ei liikaa saa nyt jengin kemioit niinku sekoittaa. Siellä oli muuten suomalainen Edmontonis. Järventiä, 22-vuotias top 9 hyökkääjä. Olisiko tässä potentiaalinen kolmosen äijä vaikka parin vuoden päästä? Mäpä käyn ihan niinku läpällä. Edmonton haluaa luopua tästä Järventiästä. Sillä, että saadaanko me niinku joku tosi helppo treidityyli tässä. Mä annan teille vaikka tämän vuoden jonkun tiedäksä, 4 ja 5, niin annatte mulle ton Järventiä. Ihan tämmönen joku simppeli. Tai ihan 4 vaan. Meneekö 4 Järventiä? Noniin, jes. Todella hyvä. Mä sain top 9 hyökkääjä potentiaalin 4 rundin pikillä. Tää oli aivan loistava. Siinä on sit... Ja itse asiassa korkeampi overall kuin Puustinen, sehän voisi suoraan hyppää NHL-jengiinkin. Toi oli todella hyvä haku. Mut joo, katsotaan noita tradeja tarkemmin. Simuloidaan viimeiseen vaihtopäivään. Eli tällä joukkueella on vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6 peliä aikaa näyttää, että mihin teistä on. Kuka suorittaa, kuka ei. Ja mihin suuntaan tää jengi nyt menee ennen trade deadline? Ollaanko me siinä playoff-paikassa kiinni vai ei? Hei, monta voittoa putkea? YKK, NV, 6, 7, 8, 9 voittoa putkea. Islanders sieltä. Nyt näyttää hyvältä. Edmonton vastassa. No sieltä tuli häviö, mutta todella hyvä putki oli ennen sitä. Vielä on Vegasin peli ennen trade deadlinea. Ai kun eletään jänniä hetki. Ja Vegasiltakin tuli turpaa. Ai. Mut hei, jos katsotaan helmikuu, tai nämä pari vikaakin peliä tammikuusta, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 peliä voitettiin putkea. Sitten tuli 2 häviöä. Mut aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Nyt vielä nopeasti käydään pisteet läpi. Et jos me trade deadlineilla tehdään muutoksia, että kuka se sit olisi? Marner Ben ihan uskomaton. Oikeasti Benkin pelaa aivan sairasta kautta. Siis 85 overall, vuoden sopparilla, ihan boomeri, vanha kuin mikäkin, mutta suorittaa vaan kokemuksella. Rossi on ollut ihan hullu, Mikki on ollut hullu. Kakkoskenttä on vieläkin miinuksella, mutta ne on vähän parantanut nyt paikkojen muutoksen jälkeen. Kolmoskenttäkin 2, -9, Kotkaniemi -8. Ehkä mä voisin katseet kolmoskentässä siirtyy Rasmusseeniin, koska mä en voi suomalaisista luopua. Mä voisin laittaa Rasmusseenin mun trade-listalle. Nyt trade deadlinein mentäessä. Ja Välimäki. Joo, kyllä. Siinä on nyt Välimäki ja Rasmussen. Siinä on nyt trade deadlineilla. Niistä mä haluan luopua. Niistä mä haluan ero. Eli käydäs laittaa ne tonne, niin joku bottikin voi antaa meille. Muut GM:t voi soitella mulle. Vaihtomarkkinat. Joo, eli tässä mä niinku kerron muille jengeille, että kenestä mä haluan luopua. Eli ehdottomasti Rasmussen. Eihän näillä ole mitään vaihtoarvoa, mutta jos johonkin ne sais flipattua. Sitten Jokiharju tai Välimäki. Jota ei varmaan halua yhtään kukaan tällä hetkellä, koska kaveri painaa varmaan NRin huonoimmilla plus-miinuksilla kevyt, -20 päivällä eteenpäin. Ja viimeinen vaihtopäivä. Ai. Mä oon varovainen ostaja. Trade deadlineille. Mä en ole varmaan luopumassa mun ykkösrundin pikistä. Tai en ole, mutta just jotain täsmähakui kolmos-neloskenttää. Parhaat saatavilla Vince Dunn, Drew Doughty. Ehkä tommosia kaloja, mitä me ei nyt tässä vaiheessa haluta. Otetaan toi kamera tuolta pois. Tää on Talbotti. No ei oo kyllä oikein yhtään ketään semmoista niinku oikeasti kiinnostavaa. 10 parasta pelaajaa. Mä käyn kattoo nää vaihtomarkkinat nopeasti. Mitä? Siis... Miksi tää peli laittaa mulle automaat? Täällä ei kukaan semmosia pelaajia, kenestä mä haluan luopua. Ihan typerä peli oikeasti välillä. Okei, etsi kauppa. Katsotaas. Tässä voi erikseen etsiä pelaajille kauppoja, niin mä ehdottomasti nyt haluan katsoa, haluuks tän Rasmussenin kukaan. Koska jos mä pystyisin sen kolmoskentästä vaihtaa, joka on aika paljon miinusta ottanut, niin se voisi olla oikeasti ihan hyvä haku.
29 tradea, eli mä etin 3 äijää. Nick Foligno. Olisiko siinä? Isompi soppari, mutta se oli vaan kuitenkin tämän vuoden. Ja ehkä playoff pushiin voisi olla ihan hyvä haku. Hei! 37-vuotias, tehnyt 29 pistettä tällä hetkellä, Olis kokenut tähän loppuvaiheeseen kautta, ehdottomasti. Foligno ja 7 Rasmusseni. Mä tykkään tosta hausta. Katsotaan noi... Miksi mä en pääse tosta kattoo niitä muita tradeja? Mä oon kiinnostaa tästä muutkin. Toi on semmonen trade, minkä mä tekisin. Mä ehdottomasti tekisin ton. Mä katson, onks täällä mitään muut sit saatavilla. Rotas on aika junnu. Sitten tulee kyllä, voi tulla ihan hyvä, mutta silti mä ottaisin kyllä sen Folignon mieluummin. Josti. Riccardi. Vrana. Katsotaan toi Vrana. Okei, se on Vrana tai Foligno. Vrana tai 6 tai Foligno tai 7 Rasmusseni. Mä sanoisin, että Foligno olisi tohon rooliin ehkä vähän parempi, mutta katsotaan sitä Vrana vielä. Joo, Vrana on itse asiassa huonompi kuin Foligno, tehnyt vähemmän pisteitä. Jes, tää on selkeä. Eli Nick Foligno, ehdottomasti jengi. Toivottavasti kukaan nyt ei kerkeä käydä hakea sitä. Tää on tosi hyvä trade. Rasmussen on tietenkin vähän nuorempi. Mitä ihmettä nyt? Vähän nuorempi, mutta ei ole pelannut hyvin täällä. Ja tommosia kolmoskentän äijiä saa kuitenkin niinku joka vuosi jostain free agencystä tai trade deadlineilta. Niin. Tää on mun mielestä loistava trade. Eli siitä niin, Nick Foligno, Rasmusseni. Rasmussenilla olisi vielä 3 vuotta sopparin jäljellä, 3,2 milliä. Vielä aika iso diilikin loppujen lopuksi. Niin otetaan tuosta Foligno. Noin. Ja sitten... Onks ketään suomalaista, mihin mä voisin flippaa tän saakelin Välimäen? Meillä on Välimäki ongelma. Äijä ei osaa puolustaa. Jos mulla ei olisi tätä Suomi-sääntöä, mähän saisin tän saman tien johonkin parempaa pakkiin. Hei! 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 Come on! Come on! Come on! Hakanpää! Ei huono ollenkaan. Osaa pelaa vaan oikealta puolta, mutta mä tällä hetkellä sanoisin, että tällä ei ole mitään väliä, koska... Niin. Vaikka Välimäki osaa pelaa vasenta, niin ei se ole -17. Ei se nyt huonommaksi voi ainakaan mennä. Joo, Hakanpää... Mä saan 4 vielä. Hakanpää ja 4 Välimäki. Mä hyväksyn tän ihan instana. Noniin. Eli mä sain just mitä mä halusin. Välimäen ja Rasmussenin flipattua. Mä luulen, että meidän trade deadline on siinä. Mä en nyt halua, kun pari täsmähakuun. Mä en nyt enempää sekoita tätä jengiä. Toivotaan, että nämä täsmähaut nyt auttaa meidät sitten ainakin sinne playoffeihin. Olli Määttä on saatavilla. Olli Määttä on saatavilla. Se on sopimuslauseke suojattu. Se ei halua tänne. Miksi sä et Olli halua suomalaiseen jengiin? Mä katson, onko täällä vielä muita. Okei, no joo. Toi oli loistava haku. Foligno ja Hakanpää. Todella hyvä. Chatti huutaa Lainetta. Nyt ei Laine ehkä tähän tilanteeseen. Tietenkin myöhemmin katseet kääntyy Laineeseenkin jossain vaiheessa, mutta ei mulla ole mitään, mihin mä annan Lainetta tällä hetkellä. Ehkä jotain Björkstrandia voisi katsoa flippailla, mutta... Mikael Granlund on 89 overall. Kattokaa tätä äijää. Joukkueen kapteeni on syttynyt ihan eri tavalla taas, kun on päästy takas Helsinkiin, takas Suomeen. Loistava nähdä. Ja... Eli 3 siis oli mulla Kakko, Kotkaniemi, Foligno. Ja se kenttä saa kans +2. Siis aivan loistavaa. Sitten ehdottomasti boostinen tähän näin. Just näin. Juuri näin. Ja Benhän pelasi ykköskentässä. Eli nää oli meidän kentät. Ja sitten tää 2 toimi paremmin, kuin Granlund pelasi laidassa. Yes. Hei, onhan tää playoff-jengi. Onhan tää oltava playoff-jengi. Sitten on Sandin Peace. Itseasiassa mulla oli Sandin Spurgeon, Peace Mikkola. Ja sit Hakanpää. Let's go, boys. Ja sitten Jokiharju tähän. Tää nyt on 2 oikeet pakkia täällä, mutta ne saa silti +1 kemian, niin ehkä mä en oo niin huolissani tästä. Mä voisin kanssa keskustella vaikka Jokiharjun kanssa, jos se haluaisi kokeilla tuota vasenta pakkia. Okei, coach on keksinyt kans YV, millä saa +/- kemian. No joo, mennään näillä. Katsotaan sitten, miten toi YVkin suorittaa. Mä aika usein on mennyt YVs vaan tolleen... Kattokaa mun YV-prosenttia tuolta oikein. Se on liigan 26. huonoin. AV on hyvä, mutta mä oon tehnyt YVn ite, niin mä välillä annan vaan coacheen tehdä toi ite ja sit kattoo, jos se suorittaa paremmin. Noi YVt on todella outoja tässä.
pelissä. Mutta hei, ei mitään. Lähdetään taistelemaan playoff-paikasta. Ei se muu auta. Täällä on muuten omistajan tavoitteet. Onko täällä mitään katsottavaa vielä? No hei, mutta mä oon saanut... Odotan sinun lisäävän fanien onnellisuutta niin, että se on vähintään 92. No mikäs mulla on tällä hetkellä näkyykö tästä näin? No, kai omistaa ihan tyytyväinen. Onhan se. No niin äijät, viimeinen playoff push. Tässä on 20 peliä jäljellä. Me ollaan... me ollaan 4 pistettä playoff-paikasta. 4 pistettä. Se on... 2 pistettä tulee voitosta, niin meidän pitää voittaa noin niinku 2-3 pelistä. Viimeistä 20. Eli me oikeasti jos me otetaan playoffia, me tarvitaan joku 14 voittoa. Toivotaan, että Foligno ja toi Hakanpää haku oli nyt tarvittavan hyviä. Mä vielä sanon sille mikä sen nimi oli? Jokiharjulle, että me ei nyt pelaa sinne vasemmalle, niin saadaan vähän parempaa kemiaa vielä. Pelaaminen kaukalossa. Ai sä haluat soitella Foligno, okei. Ei kun Jokiharju. Mitä sinulla on mielessä? No siis toi pelipaikka. Puhutaanpa pelipaikasta, Jokiharju. Vähän on sun pitäis... Plus tullut aika paljon sun pakkipari, josta lähti. Mitä ehdotat, voidaan saada sen toimimaan? Haluamme sinut ensisijaiseksi oikeasti... Haluamme sinut ensisijaisesti oikeaksi puolustajaksi, mutta haluamme lisätä joustavuutta peliisi. Voitko pelata vasempana puolustajana? Ei. En usko, että sun pada sitä pelille kokonaisuutena. Usko pois, minun on parempi pysyä nykyisellä pelipaikalla. Et sä vois sanoa noin, kun sä otat -15 tauluun. Aivan käsittämätöntä. Barkovi on melkein mahdoton saada treidaamalla. Joo, kyllä mä siis parhaani tuun yrittää tämän franchisein aikana yrittää saada noita tradeja, mutta se on paljon helpompaa sit saada seuraavina vuosina, kun mä saan lisää assetteja. Eihän mulla ole ketään tällä hetkellä jengissä, ketä mä voi oikein treidata. Mä tarvin draft pickejä, mä tarvin jotain assetteja. Free agency rahaa ja näin poispäin. Okei, Hakanpäät sama. Pelaaminen kaukalossa. Please Hakanpää, please. Paikka. Nyt oikeesti vasen pakki, hei. Vasen puolustaja. Okei, kumpikaan ei halua. No, mut sit mennään 2 oikealla pakilla. Ei se auta. Tosiaan ei se voi huonommin mennä. Mutta nyt. Mietitään sitä, että jokaisesta 3 pelistä 2 pitää voittaa. Muuten me ei päästä playoffeihin. Ei oo paljon pelejä jäljellä. Mennään vaikka tähän puoleen väliin, Kingsiin vastaan. No niin, joka peli on tärkeä. Pittsburghiin vastaan seuraava peli. Come on boys. Utahilt 8-6 voitto. 6-0 turpaa Pittsburghit. Utahilt voitto. Noniin, 3 peliä 2 voittoa. Just näin. Näitä jatketaan nyt. Mitä? Kausikorttien markkinointi on alkamassa. Olemme käsitelleet uusien kausikorttien uusimiset. Alla on... Mitä? Ei, hyvin on myyty. Mitä? Ai, ensi kaudella on jo 65% myyty. No sehän on aivan loistavaa. Eihän meidän näin tarvitse koskea. Noniin, Florida, kamo. Ei oo totta. 2 voittoa, 2 häviöä trade deadline jälkeen. Columbus. Ei Colorado turpaa. Torontolt häviö. Devils. Nyt näyttää, Ei. Siis tähän on pakko saada joku 10 ottelun voittoputki tai me olla pudotuspeleissä. Me hävittiin 4 peliä putkeen. Mä reagoin tähän heti. Nyt meidän playoff-otsit on tällä hetkellä alle 10%. Ei näytä hyvältä. Ei todellakaan näytä hyvältä. Okei, mun viimeinen haku nyt. Mä nostan Lundelin 2. Kyllä tää paperilla näyttää se tarpeeksi hyvältä jengiltä, että se on playoffeissa, mutta ehkä se ei sit kumminkaan oo. Puustinen. Mä heitän nyt Kivirannan takas, jos se nyt vähän herättäis. Se on ollut aika pitkään tuolla viltis. Jokiharju Hakanpää, en tiedä onko toiminut. Mä laitan Piishi 1. Jotain hakuu nyt. Foligno 4. Niin, eiks Foligno suorittanut? Se vois kyllä ehkä olla. Katsotaan mitä se on täällä pelannut. Nähdäänkö me erottelu? No mut hei, 7 peliä, 3 pistet +-1, niin en mä nyt sanois. No, lähdetään hakemaan Suomi-kenttää. Kiviranta, Kotkaniemi 2. Meillä ei ole mitään menetettävää kuitenkaan. Ei ole mitään menetettävää. Mulla on Gustafsson maalis. Okei, nyt mennään peli kerrallaan. Nyt tarvitaan oikeasti näitä voittoja. Edmonton. Tää on oikeasti pakko voittaa, jos me halutaan niinku playoffeihin. Tää on niinku aivan pakko.
Ensimmäinen erä. Edmonton Oilers. Ja 2-0. Ei se. Ei. Ei nyt vaan lähde. Toinen erä. 4-0. Kyllä mä luulin, että me oltais playoff-jengi, mutta ei me olla. Ei me olla. Ei se auta. No niin, sit pitää mennä realiteetteihin. Me ollaan hävitty viimeistä 5 peliä. Me ei muutenkaan oltu ennen tota häviöputkea edes playoff-paikalla. Miten ihmeessä tästä nyt päästäisiin eteenpäin? Me annettiin meidän coachille jo monoa. Me ollaan 8. meidän divisi. Me ollaan 11 pistettä playoff-paikasta. Hei! Mutta! Hei, äijät. Mulla on mun tän vuoden draft-pikki. Okei? Pitäisikö heittää... Mut mä en halua pilaa porukan niinku motivaatio. Että tässä on niinku 2 piippunen. Mä haluaisin laittaa AHL-jengin oikeasti askiin. Mutta... Mä en halua pilaa jengin motivaatioa nyt liikaa. Ehkä mä teen semmosia pieniä. Jekkuja tänne. Että mä laitan vaikka Mikkolan tonne ykköspari. Otan -2 tosta. Aivan loistavaa. Just näin. Ja sitten Mä pelutan pelaajia niinku, vähän niinku huonoilla paikoilla, mutta kuitenkin niiden roolissa, että niiden motivaatio ei putoa. No Benni on ihan sama. Ben 4. Heitetään vaikka 2 nyt yhtäkkiä rooliin, sit 2 lähdetään vähän nostaa tätä. Just näin. Ben voi pelaa oikeesti 4, mua haittaa yhtään, vaikka sillä menisi toi motivaatio. Kato, kun me nyt ruvetaan voittaa pelejä. No niin, joo, Ben voi mennä vilttiin. Ben ei oo, vaikka Ben on pelannut ihan hyvän kauden, niin se oli kuitenkin vaan vuoden tämmönen rentali. Ben vilttiin. Se on ehkä se iso juttu, mitä me voidaan tehdä nyt, että me hävitään enemmän pelejä. Just näin, puustinen aski. Yes. Iso vinkki, mene juttelemaan pelaajien sopivuusjärjestelmään, niin voitat 2 kertaa enemmän pelejä. Niin, että siltä saa nyt pluskemioita. Mutta mä oon siis välillä kokeillut noita ja tuntuu, että kukaan ei halua niinku puhua mulle. Mutta hei, ensi kaudeksi niin katsotaan noiset, yritetään katsoa noin kemiat ja kaikki paremmin läpi. Ja sitten me tarvitaan ensi kaudeksi ehdottomasti coachi. Kyllä ne ensi vuonna me ollaan pakko olla playoffeissa. Mutta nyt loppukaudeksi me toivotaan vaan häviöitä. Se on pahin mahdollinen, mitä me voidaan tehdä, on se, että me voitetaan tähän nyt joku 10 peliä putkeen ja me pudotaan pisteellä playoffeista. Jos me voitetaan ihan kaikki, me päästään playoffeihin, mutta sitä nyt ei voida. Ilman JV Beniä varsinkaan. Niin. Siis oikeasti mä vaihan Benin vilttiin, me voitetaan heti peli. 2-2. Siis mitä ihmettä nyt? Mikkola 1, älä nyt viittii. Eihän me nyt voida voittaa näitä matseja. Buffalo. Ei jumalauta. Mitä ihmettä te... 5 ottelun voittoputki. Älkää nyt jaksako. Hei, come on. Boston peli seuraava. Mitä täältä... Hei, voiko tää jengi päästä vielä playoffeihin? Nyt paussi. Iso paussi. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Yrittää hävitä pelejä, niin rupee tapahtumaan. Oliko se Jamie Bennistä kiinni? Venaas nyt. On se kaukana. Siis Rangersilla on peli enemmän, mutta 6 pistettä. Mitäs se toinen divari? Venaas nyt. Eli katsotaan vaan itästä konferenssia ylipäätään. Okei, Boston on viimeisellä. 87 pistettä. Meillä on 81. 1 peli vähemmän. Jos me voitaan seuraava, me ollaan 4 pistettä perässä. Okei, hei nyt. Tässä on pieni sauma. Nyt me... Peli kerralla. Hei, oikeesti. Mä en muuta mitään. Noniin. Jamie Benn pysyy viltis. Mutta tarvitaan voittoja. Pelkkää voittoa. Mutta muistatteko te, nyt täytyy sanoa, muistatteko te oikeasti, mä lähden simuloimaan. Toronton GM-mode, 2. kausi. Meidän piti voittaa 10 peliä putkeen kauden lopussa, että me myös päästään playoffeihin. Me tehtiin se silloin ja me voitettiin Stanley Cup. Että tää on tapahtunut ennenkin. Ensimmäinen erä. 0-1 perässä. Ai. Toinen erä. 2-0. Siis mikä tää Helsinki Northern Lights on? Antaa mulle uskoa. Sitten vetää mato alta. Antaa uskoa mato alta. Tää on ihan niinku Torontoa kannattaisi.
Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Me halutaan vaan tappioita, sit käyn mainoksilla ja jatkuu, me halutaan voittoja. Oli tommonen 7 pelin voittoputki, kun laitoin Jamie Bennin vilttiin. Joo, ei kyllä tää nyt on siinä. Mä nostan nyt vähän tätä simulaatiota minuutti kerran. Hei! Puustinen! Ei vitsi, mä katsoin, että tuli toinen maali heti, mutta se oli vastustaja. Hei, Hakanpää! Nyt please. YV, please! YV! Come on, Puustinen YV:llä, mitä ihmet? Nyt mennään äijät. Come on, hei! Me tarvitaan tää voitto. Mitä täällä tapahtuu? Okei, mä otan nyt L3 voi valita kans tän pelipaikan luko. Mä otan tosta valmentajan. Nyt mä menen coachina ide. Herra jestas. Mitä siellä chatissa joku sanoi, että ei Beniä vilttiin? Tämähän on ihan selkeä, että Beni on viltissä. Siis tää jengi on 3 kertaa parempi ilman Beniä. Nyt oikeasti. Vaihda se peliaika. Mun mielestä se on ihan hyvä, että se on toi niin kuin pelin 5 minuuttia. Ettei silloin kun me ollaan spektaamassa, niin ei mene niin kuin koko... Kotkaniemi levyiksi. Gustafsson, Komfer. Jallittavia hetkiä. Tarasenko. Heittääkin onko syvä. Tää on muuten ihan ihmeellinen kuva kuin. Jokiharju. Hei, liikkeelle nyt Joki. Me tarvitaan ykkösmiehen taskiin nyt. Ykköskenttä. Armia. Kotkaniemi millä muuvilla? Kotkaniemi. Hakanpää! Millä Jokiharju? Hei. No niin, jes. Ykköskenttä. Siis Puustinen melkein ansaitsis. Miten Juuso Puustinen teki 2 maalia? 77 overo. Eiku, onko se Valtteri? Kumpi se? Taisi sanoa väärin. Noniin. Alas. Mikkola. Lundell. Rossi! Marner! Ei! Joo, Valtteri, sori. 40 sekuntia. Raymond ei voi päästä! Ei voi! Iso Gustafsson, Mikkola. Marner. Heittää rumpuu. Mitchu Marner, playoff-pelaaja. Raymond. Edvinsson. 25 sekuntia. Rossi. Vittu, tää on jännittävä tää Northern Lightsin ensimmäinen kausi. Herra jestas, mikä thrilleri. Debrinkat. Syvää. Meidän pitää olla ekana siellä äijät. 15 sekuntia. Sit mennä. Marner! Ei pääse. 5 sekuntia. Jatkoajalle mennä. Hei, ainakin saadaan 1 piste. Ja Detroit pelaa vielä toisessa konferenssissa. Eli meidän toivo pysyy elossa nyt joka tapauksessa tällä pisteellä, mutta me tarvitaan jokainen piste tällä hetkellä. Detroit on... Ne on myllyttänyt meitä aika paljon tällä hetkellä. Ketä meillä pelaa täällä? Mä en muuten oo kattonut mun 3-3 kenttiä. Täällä on Rossi. Täällä on Marner. Ja täällä on Spurgeon. Aivan loistava kolmikko. Coach tietää mitä se tekee. Rossi. Spurgeon. Marner. Levyiksi. Sit alas. Ei voi olla. Nyt tarvitaan iso. Gustafsson. Iso. Larkin. Jäätävä iso koppi. Toiseen suuntaan. Missä se kiekko? En mä näe ton kameran takaa. Sitten mennään. Marner. Rossi. Ei oo totta. Tehkää maali, please. Raymond. Spurgeon. Mitä se meni sinne vasemmalle? Luist. Oho. 2 minuuttia kellossa. Rossi, Marner. Mitch Marner. Nostaa hyökkäysalueelle. Rossi, nyt on 2-1. Siellä on Pierce. Syötä Rossi. Äijä on aivan vapaana. Rossi haluaa ite ratkaista. Nyt on isoja niittejä. Björkstrand. Ei se noilla voi mennä. Aika surkeita ratkaisuja on ollut meidän äijiltä kyllä tässä jatkoajalla. Tarvitaan parempaa. Hyökkäyspää aloitus. Mikael Granlund. Viiva. Björkstrand. Ei. Debrinkat. Minuutti jäljellä. Pitäis painaa kiinni jo. Hyvä. Hieno piis. Mennään Björkstrand. Nostaa hyökkäysalueelle. Björkstrand on ollut vähän huono tämän kauden, mutta nyt olisi aika nostaa esiin. Björkstrand!
Granlund! Mikä tykki lähti, herra, jo emo tohon valmis. Mikke. Piis. Tolpassa. Björkstrand. Piisille. Granlund. Björkstrand! Talbot, hei. Tää on ollut hyvä tää YV. Ei kun tää on jatkoaika. Onks tää vielä runkosarja vai onko jo playoffit? Tää on runkosarja, me tarvitaan joka piste, että me päästään pudotuspeleihin. Rossi taas kentällä. Tupla shiftia nyt, ykkösäijät. Kane. 30 sekuntia. Kunhan ei toi keskusta aukea nyt. Kiinni. Hieno. Marner on kiinnissä. Nyt olisi läpi. Mene Spurgeon. Mene. Rossi, syötä ei se syötä. Marner on kumossa niin kuin aina. Samaa kuin Torontossa. Spurgeon. Confer. Spurgeon. Rossille. 9 sekuntia kellossa. Rossi. Spurgeon. 2-1. Spurgeon. Syötä. Marner. Ei se tee. Älä viitti. On niin paljon tarjottu meille tonttia pudotuspelipaikkaan. Ja ei tehdä. Hyvät 3v3-kentät. On ollut kyllä loistavat 3v3-kentät. Siis täällähän on ihan kaikkia ajat, ketä pitääkin olla. Rangaistuslaukaukset. Kamo, ketkä laukoo rankkarit? En tiedä. Tää on coachin vastuulla ollut. Mitch Marner. Tää on hyvä. Big boys need to be big boys. Mitch Marner, mikä toi oli? Joku rystypuikko. Nyt oli Mario. Kamo. Ja Mikael Granlund C-rinnassa. Mikke, ei samaa kuin silloin joskus junnukisoissa, kun menetit kiekon, kun piti tehdä. Ei jumalauta. Debrinkat. Iso seivi. Nyt kuka siellä on kolmas? Kuka sä oot? Rossi. Hankinta kesken kauden. Ei voi olla totta. Cam Talbot nollaan. Kuka tän ratkaisee? Ja Patrick Kane. Tää on se äijä, jota me ei haluta vastustajalle vetää ratkaisevaan rankkariin. Ja Gustafsson. Numero 23, Björkstrand. Ei jumalauta, äijäitä ei ainakaan. Larkki yrittää jalkojen välistä. Hei, mitä? Botit herätys nyt. Spurgeon. Ei ole totta. Tehkää nyt joku maali. Onko se siinä? Kasper. Ei oo. Noniin, hypee vähän tää homma. Anton Lundell, suomalainen. Koko Suomi kattoo sua tällä hetkellä. Eikö se ole kakko, sori. Mulla tulisi pikkasen mieli käydä ite heittää tonne yksi rysty. Taylor Hall. Iso Gustafsson. Joku nyt. Nyt se on se Lundell. Nyt se on pakko olla. Anton Lundell. Laidasta. Lundell. Ei jumalauta, yrittäkää nyt! Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Tarasenko. On kyllä melkoista viidettä nää rankkarit. Kotkaniemi, suomalaisia toisensa perään. Nyt Jesperi. Ei oo totta, kun se on ristikatto vaan pitää nostaa siitä. Ei tarvii nostaa kun kattoon. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Näki, että kausi on linjassa näistä yrityksistä. Niin näki.
Mut hei, 1 piste. Tässä on joku pieni chanssi vielä. Tässä on joku pieni chanssi. Täytyy uskoa, äijät. Tarvitaan joka piste. Uta seuraava. Kyllä ennen kuin tulee varsinaisen pelejä häviö, niin mä menen katsomaan nämä matsit. Koska joka voitto tarvitaan. Ensimmäinen erä, Utahi vastaa kotikentällä ja Kaapo kakko. Toinen erä, Utahi. Älkää nyt viittikö, tää on pakko voittaa tää peli. YV. Ei, Uta YVL. Jos tää peli hävitään, niin on kyllä... Sandin, come on! Taistelkaa äijät! YV, come on Lundell! Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! 2 minuuttia. Minuutti! Kyllä, ja jengi taistelee! Joka ikinen voitto, Filli vasta seuraavana. Mä en edes mene kattoo nyt mikä tilanne. Nyt mennään suoraan pelaamaan. Kaikki tietää, että meidän pitää voittaa. Se ei auta yhtään mitään, että me joka peli jälkeen mennään kattoo mikä tilanne. Nyt Filli-peli. Come on boys. Philadelphia Flyers. Ensimmäinen erä. 2-0 Phillylle. Come on, ajatte, nousette tän vielä. Toinen erä. 3-1. Ei taida riittää mitenkään. YV, ei. Ei kyllä tää nyt taisi mennä kyllä kaikki. Noin. Se oli siinä. Eiköhän se ollut playoff-haaveet. Me käytännössä piti voittaa kaikki pelit nyt loppuun asti. Joo. Kyllä nyt pitää olla realistinen ja sanoa, että se meni siinä. Oli Detroit rankkukisaa ja me ollaan liikaa pisteitä perässä. Rangersilla on meitä 7 pistettä enemmän. 3 pelin jäljellä. Mä nyt simuloin tosta nyt vielä noin. Joo, ei. Filli-peli olisi voittanut, niin siinä olisi ollut saumat vielä. Calgary, häviö, no niin, se oli siinä. Semmonen ensimmäinen kausi. No mut hei, oli mielenkiintoinen kausi, oli taistelu. En mä nyt sano, että tää täysfarssi oli. Mutta tässä nyt ehkä kävi se yksi huonoimmista jutuista, mitä mä olisin voinut toivoa. Eli se, että me just missattiin playoffit. Me ei saatu ihan niin kuin täyttää. Me ei saatu ihan parhaat draft-pikkejä, eikä me päästy pudotuspeleihin. Mut käydään nyt kausi nopeasti läpi tässä näin. Päästään paremmin arvioimaan. Loppujen lopuksi me oltiin meidän divarin seiskoja. Eli niin kun meidän olisi pitänyt voittaa kaikki ne viimeiset pelit sit Filli-pelistä lähtien, niin silloin olisi ollut sauma. Oltais itse asiassa varmaan silloin päästykin, mutta tää nyt ei riittänyt. Oltiin meidän divarin 3. viimeisiä. Katsotaan koko liigas, mikä meidän draft-pikki nyt oli sitten. Okei, no me oltiin 18 NHL:ssä. Niin me saadaan semmonen 10-15 pikki, ellei käy sit tosi hyvä tuuri siinä varausarvonnassa, joka sekin on tietenkin mahdollista. Onneksi meillä on ensi vuoden ykkösrundin pikki. Sitten katsotaan, niin silti on mahdollisuus korkea. Kyllä, on draft-lotteri tässä jengissä. Tehtyjen maalin keskiarvo meidän kaudella. Okei, me ei tehty maaleja. Me oltiin aika perältä. 3,09 tehtyjen maalin keskiarvo. Ei kuulosta niin huonolta, mutta no se oli noin liigan puoliväliä. Mitäs päästetyt maalit? Mistä tää jäi kiinni? Päästetyissä maaleissa. Ei me kyllä sielläkään olla pohjalla. Me ollaan itse asiassa aika korkealla jopa päästetyissä. Mut YV oli tosi huono. Se oli vähän parempi sen jälkeen, kun mä laitoin bottia tekemään sen, mut ihan niinku liiga huonointa. Joo. Ja YV oli mun mielestä ihan hyvä. Mites koti vastaan vieras? Katsotaan. Tossa Helsinki Northern Lights. Miten tää on mahdollista? Oikeesti. Kotikenttäetu Suomessa. Meillä on puolet suomalaisia pelaajia. Pitäisi olla tottunut aikaeroja ja näin. Miten me voitetaan vieraissa, mutta hävitään kotona? Eihän tää niinku millään tavalla pitäisi olla mahdollista. Ei millään tavalla. Kotikenttäetu kuntoon nyt tää. Granlund -12. Vähän oli ohikausi, mikä se kyllä aloitti hyvin. Marner oli loistava. Rossi oli vajapistepeli loistava. Benni pelasi hyvin, mutta sitten kun me laittiin se vilttiin, niin yhtäkkiä melkein päästiin playoffeihin, että oli kyllä hämärää settiä. Mä sanon nyt suoraan, että kakkoskenttä hävisi mulle playoff-paikan. Lundell, Björkstrand, Granlund, -12, -17, -21. Eli nää herrat, niin ne ei todellakaan ole jatkamassa enää ensi kaudella.
Jokiharju -12. Kolmospari oli kans surkea, mutta se oli Hakanpään kanssa vähän parempi. Hakanpää oli plus-miinuksessa plussalla. Puustinen oli kyllä hullu. Mitäs maalivahdit? Maalivahdit. 90,09 torjuntaprosentti ja sitten Annusel 90,06. Jes. Lopetetaan striimi vielä. Katsotaan kuka voittaa Stanley Cupin, sitten katsotaan kauden palkinnot ja katsotaan mones pikki me saadaan tämän vuoden draftissa. Ja sitten jätetään homma siihen ja jatketaan ensi kerralla. Eli simuloidaan nyt playoffit loppuun. Mitä te luulette, kuka voittaa? Tämä on mielenkiintoinen kausi. Siellä Columbus oli aika korkealla, Tampa oli kova runkosarjassa, Colorado, Florida on aina kova näissä simulaatioissa. Mä otan itse asiassa kameran pois tuolta oikealta. Vähän pystyy mun mielestä seuraa. Vai päivittyykö toi ollenkaan? Ei se kyllä taida päivittyä. Joo, ei se kyllä päivity. Katsotaan kuka täältä tulee. Joo, mä en siis itse pelaa matseja, mä aina simuloin. Kato, siellä on Stanley Cup-finaali, ketä siellä on pelaamassa. Dallas ja Lightning, okei. Sen verran täytyy antaa propsia EAlle, toi on mun mielestä aika realistinen Stanley Cup-finaali. Onko se Dallas Mikko Rantasen kanssa, joka nostaa sitä Stanley Cupia? Noin. Dallas Stars voittaa Stanley Cupin. Ei oo kyllä silleen, ei missään, aika realistinen oikeasti. Tässä on päivitys kausikorttien myynnistä. Olemme myyneet seuraavan määrän kausikortteja. Tää on kyllä jännä tää lippujen hinnat. Eikö nää ole ihan hyvät? Mitä? Ei kun niin kausarit, joo. No mut ne oli myynyt joku 70%, ehkä mä en koske noihin. Okei, sit katsotaan kauden palkinnot tosiaan, ja sit katsotaan mikä draft-pikki me saadaan, niin sit mä voin rakentaa jotain suunnitelmaa seuraavaa jaksoa, ja tekin saatte sit kommenteista sanoa oikein, että mitä sen draft-pikin kanssa kannattaa tehdä, mikä me saadaan. Eli pudotuspelikaavio, oliko Dallas ihan ylivoimainen? No Vancouveriin vastaan meni 7, mutta muuten Dallas voitti. Tässä on tää koko kaavio teille, jota kiinnostaa. Sitten täällä on palkinnot, kauden palkinnot, Stanley Cup tosiaan, St. Louis Blues, President's Trophy, ei kun St. Louis Blues, anteeksi, Dallas Stars siis. Dallas voitti kaikki nää tärkeät sit yksittäiset. Oho! Alexander Barkov, pistepörssin voittaja. Barkov, oot sä linjassa toisessa päässä? Helsingistä soitetaan. Kiinnostaako? Katsotaan kesällä se. Hartti Barkovi oli ihan ylivoimainen. Hughes ollut Norris. Lady Bing, Reinhardti, Calderi. Joku. En edes yritä sanoa tätä nimeä. Consmite Robertson. Vesna Blackwood. Mielenkiintoinen. Bill Masterton, Paraikko. Jack Adams, Evans. Me tarvitaan kyllä coachia ensi kaudelle. Selke, Crosby. Ted Lindsay, Kutcherovi. Yes. Ja sitten mä tiedän, että joitain kiinnostaa vielä tää koko NHL:n pudotuspeli. Tai tää miten koko NRissä on pisteet tehty. Tässä on ensinnäkin playoffit. Siellä on varsinkin Tampaa tehnyt ihan jäätäviä tehoja. Mikko Rantanen 27 pistettä. Kyllä se täällä on playoff-pelaaja, mutta ei se sit siinä Montreal franchisessa oikein sit ollutkaan. Sitten vielä, mä näytän teille ton runkosarjan nopeasti, ketkä. Mua kyllä kiinnostaa, Barkov on voittanut pistepörssin. Kuinka monta pistet Alexander Barkov on tehnyt runkosarjassa? Mihin määrin se on päässyt? Koko liiga. 133 pistet, 52 kaappia. Siis nyt täytyy sanoa, että Barkovin pelityyli ehkä vähän epärealistista, mutta ihan jäätävää tehoa kyllä painaa. Joo, me ollaan kyllä kaukana näistä lukemista. Herran jestas on moni pelaaja tehnyt yli 50kin. Kutcher on tehnyt 69 kaappia. Oh my god. Ihan järjetöntä. Noniin, ja sitten kohokohta. Simuloin varaustilaisuuden. Mones varausvuoro me saadaan. Noniin hei, varausarvonnan tulokset. Se oli näin nopea. No älä viittii. Helsinki 14. Noniin. Nashville nousi 7. ensimmäiseksi. No toi 14 nyt on vähän ritmotti. Joo, me saadaan joku prospekti sieltä, mut ei mitään niinku ihan huikeeta. Kun asetan tavoitteita vuoden alussa, odotan, että ne saavutetaan. Petyin kuitenkin tulokseen tällä kertaa. Älä ota tätä tavaksi, että vältät seuraukset. Uhkaileeko sä mua GM? Ei kun owneri. Mähän on se GM. No fanit ei ole onnellisia, mutta ei ole GMkään onnellinen. Ei me päästy
perkele päästy playoffeihin. Sitten tosiaan tää vuoden draft class, Spence, Eklundi. Mä voisin ehkä kokeilla jotain tradeja, että mä pääsisin vähän ylemmäs, jotta mä saisin jonkun näistä kärkiäjistä. Mä en kuitenkaan tiedä, onko se niinku ihan vörtti. Täällä ei ole mitään kärkisuomalaisia esimerkiksi. Tässä mun sijalla, missä mä oon, niin täällä on itse asiassa siellä 19 scouttien mukaan menossa Kotajärvi. Se olisi suomalainen. Ehkä olisi hyvä, en tiedä. Mut joo hei, siinä oli ensimmäinen kausi Helsinki Northern Lightsin franchisea. Oli, katsotaan vielä eläkkeelle jäänyt pelaajat. Oli ihan ok kausi, ei päästy playoffeihin, oltiin kuitenkin kilpailukykyisiä. Mutta mä sanon yleisesti, että tästä on tosi hyvä rakentaa. Marner saatiin off-seasonilla, Granlund pelasi hyvän kauden. Meillä on nyt hyvä pohja rakentaa kilpailukykyinen jengi ensi kaudelle. Me ei kaukana siitä olla. Jos olisi ollut vähän parempi kakkoskenttä tällä kaudella ja Jokiharju tai Välimäki, Jokiharju pari ei olisi ollut niin hirveä suurin osan kaudesta, niin me oltaisiin päästy kyllä playoffeihin. Rick Nash lopettaa, Weber lopettaa, Backstrom lopettaa. Siellä on vähän legendoja, jotka on lopettanut. Yes. Mut hei, ei mitään. Siihen lopetetaan tää tähän ja jatketaan ensi kerralla. Kiitos, että kun katoitte. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Ja seuraava kerta. Muistakaa myös subata kanava. Noniin, kiitos. Moro.